Millaisissa asetelmissa lähdetään tuonne Kanadaan hallitsevana mestarina? Luoko se yhtään paineita? No ei mun mielestä pitäisi ottaa mitään paineita. Tavallaan kaikilla on uudet joukkueet ja niin on myös meillekin. Niin vaikka pojat hienosti pelasivat viime vuonna ja toi kultamitalit kotiin, niin tavallaan kaikki lähtee taas nollasta ja keskitytään vaan peli kerrallaan ja tehdään paljon töitä ja sitä kautta sitten ratkotaan pelejä ja toivottavasti tulee olla hyvät kisat kumminkin Kanadassa ja varmasti ikimuistiset kaikille, niin usko, että kunhan vaan nautitaan siitä hommasta ja tehdään paljon töitä, niin hyvä tulos tulee. Se on varmaan aikamoinen tunnelma ja noidankattila ottaa Montrealissa. Minkälaisia matseja odotat? Hyviä matseja. Se on, kun on paljon yleisöä ja paljon ääntä, niin mun mielestä se on, ainakin mulle se on paljon kivempi pelata. Sitten kun on vähän Kuopiossa tänä vuonna ollut hiljaista ja semmoista, niin tuntuu, että joku kuulee, kun joku yskäsee tai jotain tämmöistä, niin ei se niin kivaa ole, mutta ei totta kai voi mitään tekosyitä luoda, mutta se on, kun toivottavasti paljon katsoja tulee katsoa meidänkin pelejä, niin kyllä se tuo lisää energiaa tavallaan pelaajille ja uskon, että tulee tosi hauskaa. Varmaan Kanada ja Yhdysvallat panostaa aika paljon näihin kisoihin. Varmaan Kanada haluaa voittaa kotikisasain, niin mites nämä kampitetaan pois tuolta ja jyrätään taas kultamitaleille? No ei, mun mielestä samalla tavalla kuin viime vuonna, että kovan työn kautta. Kumminkin niillä on aika paljon taitavia kavereita ja isoja, niin niissä on se työteleisyys. Jatketaan vaan keskittyä siihen omaan hommaan, niin uskon, että sitä kautta sitten saadaan jenkit ja kanukit nuri. Että vaikea se nyt on sanoa, mutta uskon, että sitten kun peli tulee, niin ei tiedä, mitä pitää tehdä ja sitten ollaan valmiita. Niitä alkaa heti hyvällä matsilla, pääsee varmasti ainakin heti menoon mukaan, kun jenkit tulee vastaan. Kyllä, että toivottavasti kanalaista meidän puolella siinä matsissa, että uskoisin, että on, että tulee olla hyvä fiilis, niin odotan kyllä innolla sitä ensimmäistä peliä. Ja kerro vähän, minkälainen joukkue teille on kokoutunut? Energinen joukko, että mä oon positiivisesti yllättynyt, miten me ollaan tuolla reeneissä vedetty ja mä oon nyt pelannut hyviä äijien kanssa samassa kentässä, että on ollut Björninen ja Ikonen, niin hyvin ollaan mun mielestä vedetty, että kumminkin ollaan vähän uusia personia ja kaikille, niin on se vähän aluksi vaikeaa, mutta uskon, että sit kun päästään pelaamaan vähän enemmän, niin siitä syntyy hyvää tulosta. Miten sä näkisit, mitkä on ne Suomen vahvuudet ja uskaltaako mainita mitään heikkouksia, jos tämä haastelukin kantautuu tuonne vihollisten korviin? No ei, siis heikkoudet voi olla vaan, että ehkä ei odoteta sitä, että millaista se oikeasti tulee pelata pienessä kaukalassa ja yleisö sitten kun on ja niin kuin tavallaan Kanadan puolella ja niin poispäin. Että joillekin se voi tulla yllätyksenä, että en mä nyt muuten tässä niin kuin heikkouksia rupea, mutta että vahvuudet on mun mielestä semmoinen luisteluvoima ja työtiljäisyys niin kuin Suomella on aina ollut, niin pitää vaan pelaa vahvuuksien kautta, niin pystytään ihan mihin vaan. Sulla on se sukunimi, joka aina aiheuttaa hirveitä odotuksia. Minkälaisia odotuksia itsellä on noihin kisoihin? No Kapanen nyt on. Ei se hirmu yleinen nimi ole, mutta tavallaan mun vaari on pelannut ja mun isä on pelannut, mutta nyt tavallaan ne on jättänyt mulle vuoronsa. Ja nyt että mä oon vaan Kasperi Kapanen ja mä haluan näyttää kaikille, mihin mä pystyn. Ja tavallaan ei unohtaa sitten isän vaari, mutta tavallaan sitten keskittyä omaan polkuun ja luoda sitten itselleni uraa. Ja ei siinä tietenkään mitä paineita ole, että drafti vuosi oli jo viime vuonna, että nyt se on keskittynyt tuohon joukkojen menestykseen ja nauttia vaan kisosta. Mitenkäs poika eroaa isästä ja vaarista pelaajana nimenomaan? No, olisi ainakin sanottu pidempi on, mutta ei aika samantyyllisiä ole, että tykätään pelata kiekon kanssa. Että ehkä meidän iska on vähän enemmän semmoinen suoraviivaisempi, että mä aina enemmän tykkään pelata kiekon kanssa ja pitää sitä itselleni, mutta se voi vaan johtua siitä, että se on muutaman kauan pelannutkin tuolla jenkissä. Voi olla, että meistä tulee joskus samanlaisia pelaajia, en tiedä. Muutama sana Kalpan kaudesta. Nyt ollaan vähän toisessa puolessa sarjataulukkoa kuin viime vuonna. Varmaan viikko sitten tuli enemmän pisteitä kuin viime vuonna koko kauden, että se on positiivinen juttu. Että ollaan kyllä tosi hyvin pelattu. Että vähän nyt nämä viimeiset 3 viikkoa, 2 viikkoa on niin ollut vähän vaikeita meille, mutta että onneksi voitettiin toi viimeinen peli Porissa ja se toi paljon energiaa tuohon meidän jenkiin. Onneksi niillä ainakin tuli tauko, että sä oot huilata, että mä painan sitten täällä Vierumailla ja Kanadassa sitten menemään. Mutta että tosi hyvin on pelattu. Että huomaa, kun niin koppi astuu, niin on ihan eri energiaa ja on paljon mukavampi tuolla hallilla. Niin siinä on eri energia ja tosiaan yleinen ilmapiiri on paljon parempi, mutta mikäs tuossa joukkueessa niin radikaalisti muuttuu, että ne tulokset muuttuu noin radikaalisti? En mä tiedä, että voi olla, että kun Peksi tullut, niin se on ottanut tavallaan joukkueen haltuun, että Peksi on tehnyt erittäin hyvää työtä ja
ja muutenkin pelaajat, että on niinku taas kausi alkanut, niin on voi olla miettinyt, että on niinku uusi alku ja uudet valmentajat ja uudet pelaajat, niin ja sitten toi pelisysteemikin voi olla, että on vaikuttanut siihen, en tiedä, mutta et, tota, mikä se nyt onkaan, niin toivottavasti pysyy siinä, että jatketaan noita voittamista ja toivottavasti mennään pitkälle sielläkin.